Kiihdetään mäkkäriin 25 kilometriä umpihangessa. Eikä tässä matkalla ole yhtään latuja, joita me joudun kulkea peltoja ja metsiä pitkin. Katsotaan selviks me hengissä tätä matkaa. Ai saa. Ja jo tunnin jälkeen alkoi tulla mäkiä matkaan. Ei, mä en halua kaatua tähän. Elu! Kamera! Mä oon joessa! Purossa, mikä tää on ojassa? Täällä on vettä. Kattokaa mun susta. Epäonnistumisesta huolimatta matka jatkui eteenpäin ojien, metsien ja peltojen läpi, mutta vastoinkäymiset sen kun pahenivat. Tää on kyllä vähän pelottavan näköinen. Näihin mä vähän niinku voisin luottaakin. Koska nyt tää on niin... Okei, sus. Nyt suksen pohjat oli ihan jäässä ja mun voimat oli jo valmiiksi ihan lopussa. Aurinkokin alkoi jo laskea, mutta sit tapahtui jotain odottamatonta. Latu! Mitä? Oh my god! Mitä? Legit se, että mä löysin ladun teki mut tällä hetkellä maailman onnellisimmaksi. Mä olin ihan varma, että ei tässä matkalla tuu mitään latuja. Mä oon perillä alta aika yksikö. Mä luulin loppumatka olevan helppo, mutta vaikein oli vielä edessä. Alkoi tulla pimeää ja nälkä oli järkyttävän kova. Kuitenkaan mä en pystynyt pitää taukoja, koska ilma alkoi kylmentyä ja mä jäädyin heti, jos mä pysähdyin. Oli siis pakko vain jatkaa. Musta tuntuu, että voisin nyt vaan... Mä haluan ruokaa niin paljon. Lopussa mä pääsin vihdoin sivistyksen pariin, mutta matka oli vielä useita kilometrejä kävelyteitä pitkin. Tää oli todella aikaa vievää ja mä olin niin lähellä luovuttamista. Lopussa mä en kirjaimellisesti jaksanut kun juuri ja juuri hitaasti liikuttaa jalkoja ees taas. Mutta sitten... Siellä se on. Mäkki näkyvissä. Kun päivä siihen meni. Niin onnellinen, oh my god. Nuketti.